Kiitokset yhteistyöstä, hyvää illan jatkoa. Mitä valtionvarainministeri sanoi, kun heitti Marikan veteen? Se kelluu sittenkin. Miksi sanotaan sitä, kun yrittäjä kuolee stressiin? Mätkyt kuolemaksi. Vaimo tuossa soitti, kun olin matkalla tänne. Sitten heräsin painajaisesta. Meidän täytyy antaa tunnustusta poliitikoille. Ilman heitä lääkärit jäisivät työttömiksi. Miksi Suomessa kaikki avioliitot tulisi mitätöidä? Puolisot ovatkin jo naimisissa verottajan kanssa. Mistä vaimo pääsee sanomaan, että puolet kuuluu minulle? Erovirastossa. Mitä eroa on juopon tuurilla ja kansanedustajan tuurilla? Ei mitään. Mihin eduskunta olisi tilattu esiintymään, jos se olisi orkesteri? Ei mihinkään. Elämän kiertokulku menee 4 B:n kautta. Ensin tulee liina, sitten tulee velka, väliin tulee valtio ja sitten lähtee vaimo. Ja joku vielä laulaa, että V on tyylinä toimivin. Ja tiedättekö mikä on elämän suuri ironia? Ensin kovalla vaivalla tullaan vitusta ja sitten kohta käsketäänkin jo painua takaisin. Ja ihmettelen sitä, kun puhutaan, että äänestäjillä tulisi olla vaalitakuu. Kyllä, minun litutus ainakin on aina taattu. Rospo kerran sanoi, että anna rahat. Sitten astui ulos verovirastosta. Mistä tunnistaa köyhän poliitikon? Ei mistään. Mikä on se, joka kasvaa isommaksi ja isommaksi, mutta kun tositilanne tulee, niin sillä ei tee mitään? Kansanedustajan palkka. Mitä eroa on poliitikolla ja valehtelijalla? Valehtelijaan voi luottaa. Mitä yhteistä on eduskunnalla ja käytetyllä autolla? Pakko uusia vähintään 4 vuoden välein, mieluusti jo ennen. Tiedättekö mikä on sellainen pankki, minne tallettamisesta tulee hyvä olo? Spermapankki. Olette varmaan kuulleet termin roskapankki. Oikeasti se on ihan tavallinen spermapankki, mutta poliitikoille tarkoitettu. Kerron tähän väliin ilo-uutisen. Minusta tuli viime viikolla isä. Lapsen nimi on ulosottomies ja hän perii velkani. Kuka perii, jos asianomainen onkin elossa? Pankki. Annan teille ilmaisen bisnesvinkin. Talleja kannattaa ostaa halvalla ja myydä kalliilla, aivan kuten pankit tekevät. Suotta pankkia parjataan. Pankista sentään pääsee panemaan. Mitä yhteistä on ilotytöllä ja pankkirikkaidella? Köyhältä ei onnistu pano kummankaan kanssa. Ja tälle nuorelle sankarille suoritetaan ulosheittoa. Sentään ei ulosottoa. Iltaa niin narrelle kuin herrallekin. Tänään ei soitella koireita, tänään soitellaan kohareita. Hieno yleisö tänään. Morjens rikkaat toisilleen.